Hyvää iltaa arvoisa yleisö. Tämä on Tonttujen talent. Tässä vasemmalla näette arvoisan tuomariston ja oikealla Pukin ja Muorin ja heidän lapsensa Taavetti Tonttu. Ensimmäisenä vuorossa on Irmeli ja Tassukoira. No niin, sitten istu. Maahan. Tassu. Maahan. Maahan. No niin, hyppää. Hyppää Tassu. Tassu. Mikä on koiran piti tehdä? Kaikki piti totella. Joo. Seuraava. Ei tää näin pitänyt tehdä. Mitäs sä teet noilla suojaimilla? Mä laitan näin, mä voin keskittyä lauluun. Vai niin, sepä viisasta. Taas. Se oli melko ylävireistä, voisin sanoa. Ehkä tähän harjoitusta. Seuraava. Okei, hyvä laulaa. No niin, no ehkä lähti. Me ollaan täällä, olen sitten, meillä jää tahteeksi. Ilman jälkeen loppuu koulu, sitten meillä alkaa jo. Kolmena paljon tahtoja saada koskalla, kilsejä olla. Joo, kaikki mukaan, joo. Jouluvuori, Pukki tulee, joulupukki, lahja antaa, niitä, säkittää se kantaa. Harmi kun jouluna ei ole lunta, sen toki me ei saada yhtä uutta, kun perheen jäsenet tää kysellä nukkuu, kun ne Pukin lahjoihin aamulla hukkuu. Ja kaikki mukaan joulupukki, lahjo antaa, niitä, säkistä se kantaa. Joulupukki, lahjo antaa, niitä, säkistä se kantaa. Joo, respekti. Joo.